Orton on tuttu paikka Pasi Virtaselle. Hän on kärsinyt vaikeista hermovauriokivuista jo parin vuosikymmenen ajan. Kaikki lähti aika tavallisesta välilevypullistumasta, välilevytyrästä. Ja niitä tuli 3,5 vuoden aikana ja 1,5 vuoden aikana 3 kertaa leikattiin. Ja sitten tuli luudutusleikkaus. Näistä kaikista leikkauksista aiheutui erittäin vakava, vaikea hermovaurio. Ja tästä tämä sairastelukierre alkoi. Pasia hoitanut lääkäri ohjasi hänet Ortonin kipuklinikalle. 2001 ruvettiin suunnittelemaan mulle kipustimulaattorin laittamista. Ja siitä sain todella ison avun. Et olin ihan ensimmäisiä potilaita, kelle Ortonissa semmoinen laitettiin. Ja se oli niinku ensimmäinen edistysaskel siihen, että elämän laatua saadaan parannettua tässä erittäin pahassa kiputilanteessa. Et se stimulaattori oli iso asia. Tärkeä osa Pasin kokonaishoitoa ovat säännölliset kipukuntoutusjaksot Ortonissa. Kipukuntoutus lähtee aina lääkärin käynnistä. Lääkäri katsoo sun tilanteen ja tekee sen jälkeen suunnitelman, että mitä sun kivullesi voidaan sen kuntoutusjakson aikana tehdä ja millaiset palikat sä saat sitten kotiin itse tehtäväksi. Et se on sen kuntoutuksen jälkeen itsehoitoa. Kuntoutusjaksolla on fysioterapiaa, toimintaterapiaa, lääkärikäyntejä, on luentoja ja kaikki on yksilöllistä. Eli jokainen kohdataan sen oman kivun kanssa. Kipukuntoutusjakson jälkeen on muutamia viikkoja, jopa kuukausi saattaa olla taukoa. Tullaan tänne uudestaan ja katsotaan, että onko se potilas tehnyt niin kuin on sovittu. Ja jos jotain ei ole voinut tehdä, niin sitten tehdään uusi suunnitelma. Avaimet sen onnistumiseen on vain ja ainoastaan sillä potilaalla. Ortonin kipuklinikan erikoispsykologi Taaki Orenius on antanut Pasi Virtaselle työkaluja psyykkiseen kivunhallintaan. No, Taakelta mä olen saanut avaimen avata mieltäni. Multa ilmestyi kirja Mr. Pain-keskusteluja kivun kanssa. Taake oli avain ruveta tätä kirjaa tekemään.